Se olisi lauantai-päivä taas, mä oon taas työpaikalla, mulla on duunipäivä tänään. Mä kävin tuossa aikaisemmin tänään kyydittämässä tuossa yhtä kaveria. Sillä oli 15 vielä synttärit, faja oli ollut yhteydessä muun päin. Et olisiko pieni yllätys, niin tehtiin sit pojalle ja pojakaverille sitten pienimuotoinen kuljetus, eli kyyditettiin siis. Ja tultiin sitten tänne firmalle ja kaverit sai katsoa taas tosiaan autoa ja pelaa tuossa vähän simulaattoria. Ja tosiaan kiinnostusta japskiautoihin on kans ollut. Ja toivottavasti äijät innostuu enemmän. Ensin oikeastaan taputtelen työpäivän sitten tästä tänään loppuun ja lähdetään Stinkan kanssa tuonne leffateatteriin. Mennään katsomaan leffaa. Mä en vielä tiedä yhtään, että mikä leffa siellä on sitten kyseessä, mut selvii sitten tossa myöhemmin. Tuolla Chaserin korkeudella on niinku pystynyt vetämään ihan kaikkialla, ei ollut mikään ongelma toi korkeus, mikä siinä tällä hetkellä on. Mut sit omalla kotipihalla taas, eli joskus aikaisemmin Breviksellä mulla jäi sinne se lippa sinne renkaan alle, kun otti kiinni ja jäi rullalle, ja nyt tosiaan etupuskuri halkesi paris kohtaa mulla. Siinä oli tullut asfalttikerros ja se hiekkapiha, mikä meillä on siinä, niin siinä oli ollut semmoista eroa ja arviointivirhe siinä tuli ja puskuri meni halki. Sitten tuli täytetty se piha sitten tasaiseksi siitä ja nyt pääsee sillä ihan normaalisti. Mä tein vahinkoilmoituksen siitä ja katsotaan mitä sit siitä tulee, että mikä on vakuutusyhtiön päätös siihen. Tosta halkes toi sitten umpion tätä kiinnitys meni tuolta paskaksi ja sitten tänne sivulle. Tänne tuli tämmösiä halkeamia, eli toi kuitu on tosta kokonaan haljennut. Katsotaan miten siltä osin sitten käy. No niin, tästä lähtee nyt joku aivan random tyyppi kokeilee tätä chaseria. Katsotaan, että miten sutasee. On se hyvä vaan kuulla sivusta ja kuulee miltä toi auto kuulostaa ja kyllä se vaan hyvän näköinen, vaikka itse sanoo. Joo, eli nyt on Inka napattu kyytiin, lähdetään tästä heti alkuun syömään jotain. Sen jälkeen käydään kaupoilla ja sit käydään leffas ja tullaan sit leffan jälkeen hakee Benkku takas kyytiin. Kyllä se näyttää vaan hyvältä. Jumalauta. Se jää nyt hetkeksi siihen ja me mennään Amarin lopuolelle syömään ja siitä jatketaan sitä leffaa. Hiljainen paikka kakkonen. Semmonen käytiin kattoo. Tosiaan leffas tuli käyty ja pyöräytettiin tossa rusalla vielä. Ja tai siis ihan vaan jättiin ohi menneen. Ja nyt Inka haki ton Benku justiinsa ja tuolta ne itse asiassa tuleekin. Benku kyytiin ja lähdetään pikkuhiljaa kotiin päin sitten valumaan. No moi! Isi! No? Mä huusin, sun pitää tiittää tos. Driftaa? Niin. Oikeesti? Joo. No mulla on kumit ihan loppu. No, tyhtää. Mutta se ei haittaa. Ei haittaa? Niin. Se mitä täällä on? Se eikö tau? Ei, ei saa. Miks? Sit se menee vaan eteenpäin. Jos mä käytän tätä, mä painan kasvun ja tyhtaan. Okei, mennäänkö sun omalle paikalle? Mennään katsoa, nähdäänkö me autoja. Käydäänkö me rusaan? Äijää lähti kovaa vauhtia. No niin. Tuli hoppu. Jos me mennään usalle, paina kaasua. Thank you.
semmonen ilta tosiaan, että oli ja en tiedä sainko mitään settiä tosta aikaiseksi. Tultiin tosta suoraan sitten aika lailla himaa. Benkku nukahti tuohon autoon ja ei käyty missään cruisingissa tyylipyörättä, vaikka niitä tänään oli aika montakin. Markkiin pitäisi hakea sisemmät vetarisuojakumit tässä huomenna Motonetin puolelta. Sitten se jakohihnasarja vaihtaa tässä nyt joku päivä oikeesti, se pitää saada aikaiseksi. Täällä mekin mennään tosta nukkumaan ja sitten palataan. Markin kanssa tosiaan ei ole nyt vähän aikaa mitään tehty, mutta huomasin tossa, että tossa oli noi vetarin sisemmät suojakumit menneet kokonaan rikki. Eli tosta ne on menneet ja tosiaan ajan kanssa noi on sitten varmaan hapertuneet ja sitten kun on vähän madallettu, niin se vaikuttaa kans sit asiaan. Mutta mulle tulee ihan uudet. Kävin hakemaan ihan tuolta Motonetin puolelta Camryn. Camryn osat sinne meni. Ja sieltä nyt purettu ja seuraavaksi mä otan tätä nivellestä yhden lukitussokan irti ja saan ton nivellen tuosta pois ja sitten ton suojakumin ja uuden vedetty siitä sitten päälle. Ja molemmin puolin toi sama homma. Tossa tosiaan uusi vetarisuojakumi, tossa toinen paketti ja siellä noin klemmarit, millä kiristetään. No, ui, kaadoit sä? Joo. Okei. Ei mitään, ei haittaa. Noin. Ja siinä tosiaan nyt toi vanha kumi pois ja nivel on tuossa ja noin pari lukitusrengasta. Ja sit vaan uusi paikolle ja rasvat sinne ja käytännössä työnnetään tonne ja klemmarit kiinni. Ja siinä on nyt uudet rasvat ja suojakumi on paikallaan ja seuraavaksi tää nyt työnnetään tosiaan tuonne paikolleen ja sitten klemmari kiristetään sinne ympärillä. Ei sen vaikeampi homma. Ja mä vedän sitten joskus firmalla painepesurilla tuolta puhtaaksi noi kaikki rasvat, mitkä tonne on levinneet ympäri ämpäri. Mut joo. Joo, yritän tästä nyt startata kaupan pihasta pois, mutta startti varmaan kyykänny. Se tos vähän aikaisemmin pari kertaa temppuillu, että laiskasti yrittää lähteä käyntiin välille, lähden väliin sit taas lähtee ja nyt se varmaan kyykkäs kokonaan. Koko ajan saa olla jotain osaa päivittämässä ja en mä tiedä, pitäisi saada jollain koputettu tuohon starttiin ja kattoo lähtis käyntiin, mutta ei oo mitään millä koputtais. Katsotaan miten tää tästä etenee. Jere lähtee tulemaan tänne päin, niin me koitetaan saada se työntämällä alkukäynti. Jos elää työntämällä, niin hinataan. Mut joo, sinne lähtee Inka ja mä jään nyt tänne oottelemaan. Siinä oli tosiaan viiden äijä porukka työns tossa. Pyysin vähän jelppiä ja saatiin tosiaan heti tosta käyntiin. Ja nyt se käy tossa ja ajetaan tää jonnekin himaa. Joo, jätkät oli tosiaan tosi reippain. Iso kiitos, että jakso tulla jeesaan ja saatiin käyntiin tää. Ajan tän himaa ja ajelen sitten Crownilla nyt seuraavat päivät ja katon, että minkälainen homma saada startti tää. Mut joo, ei tästä oikeastaan nyt vaan kotiin päin. Selvitty ja huomen kokeilen, kun tää yön yli viilentynyt, että lähteekö se käyntiin. Joka tapauksessa uutta starttia sinne tilalle. Tai sit se vanha startti irti ja puretaan ja katsotaan. Mut kaikki riippuu siitä, että miten hyvin sitä uutta on saatavilla. Eipä siinä oikeastaan sen kummempaa, kello on jo niin paljon, että mä menen nyt editoimaan videoja ja sit taas nukkumaan. Ja huomenna taas uusi työpäivä. Huomenna tulee taas 14 autoa ja niiden kanssa taas sit tekemistä päivä kerrallaan. Nyt ois niinku perjantai-päivä ja juhannusviikonloppu on tiedossa. Mä kävin tänään aamulla vielä tekemään noita uusimpia tulokkaita tuolla duunissa vielä. Ja et saa ne sitten ensi viikolla äijät laitettu sitten eteenpäin huoltokierrokselle ja leimalle. Ja mä voisin tähän väliin laittaa samaa tyyliä kuin aikaisemmin oli, että pieni kooste, että mitä kalustoa sieltä tuli. Tsekataan nyt yhdessä, että minkälaisia autoja sieltä oikein tuli. All I need, I need one more.
Semmoset kiesit tosiaan, ite fiilaan tosiaan tosta Chaserista tottakai turbomanuaali ja se oli toimeksiantona tuli asiakkaalle. Oli pitkää, tänä en tiedä miten pitkää, on miettinyt ja varmaan saatiin nyt sillä unelmakiesi toteutettua vielä kun on mahdollista, kun nuo hinnat lähtee koko ajan niin jyrkkään nousuun. Sunnuntaina tosiaan sitten käy luovuttamassa ja voidaan ottaa joku pieni kooste siitä autosta, ihan vaan katsoa päällisin puolin, että minkälainen laitos onkaan. Mä unohdin tänään ihan kokonaan, oli vähän väsynyt ja piti duunissa ottaa video, mutta se jäi kokonaan. Tosiaan startti tossa Chaserissa oli viallinen. Lainasin tosiaan nyt Breviksestä sen startin ja hommaan siihen Brevikseen sitten uuden startin. Sain tosiaan infoa tuolla, että kaikki itse koneen startit on vissiin samanlaiset, niin päätin sitten ottaa siitä. Ja asennan sen tänään ja katsotaan, jos saa tässä sitten käyntiin. Tossahan on vanha startti. Se runko jäi Brevikseen, koska se oli niin ahtaassa paikassa, niin tämä vaihan sitten tähän, eli tää itse runko sitten saadaan tästä Chaserin vanhasta, mutta nää tonne ja sitten auto kiinni. Joo, eli tosiaan eilen täältä vähän irrottelin ja täältä yläkautta mä sen otin, se on ihan kahdella pultilla siellä kiinni. Tässä nyt tää Breviksen startti ja tää liikkuu tällä ihan vapaasti, kun hellästi sormella liikuttaa ja tää ei nyt oikeastaan liiku, kun ihan voimalla tosta vetäsee. Mä voisin käyttää tän ihan jossain starttihuollossa. Tuolla oli jotain suosituksia ja katsoa saisiko tosta vielä ehjän tehtyä. Että onks tuolla jotain muutakin. Mun mielestä oli aika palaneen näköinen ja semmoista. Mut tää nyt tohon koppaa kiinni. Joo, eli startin osalta tosiaan nyt ois done ja tuolla alhaalla kulmassa. Mä en saa sinne mitenkään sitä esillä, että minkälainen paikka se on. Mut sinne se on tosiaan vaihdettu nyt täältä yläkautta ja kokeillaan nyt, että menisikö auto käyntiin. Ai niin, akkukenkä. Akkukenkä, sen vois laittaa vielä kiinni. No ja sitten uusi yritys. No niin, siitähän se lähti. Tosi hyvin lähti käyntiin.